Joo, kiitoksia ja hyvää huomenta. Eli olen Timo Sinervä, tuun THL:stä ja meillä on semmoinen kuin sosiaali- ja terveydenhuollon tutkimusyksikkö. Ja tämä henkilöstöteema on meillä ollut pitkään tässä mukana ja me on aika monta kertaa myöskin yhdistetty näitä RAI-tietoja tähän henkilöstöteemaan ja RAI-tieto hyötykäyttöön otsikolla, niin okei. Kuuluuko nyt? Tämä RAI-tieto hyötykäyttöön, niin ensimmäinen kysymys, no miten tämä henkilöstöjaksaminen tähän liittyy, mutta minä muutamia tuloksia koitan esittää siitä, että miten tämä RAI ja henkilöstöjaksaminen linkittyy keskenään. Käyn pikkusen henkilöstö hyvinvoinnin osalta tämmöistä taustahistoriatietoa. Sitten mä oon korostanut, että nämä on alustavia tietoja. Suurin osa näistä uusista tuloksista, niitä ei ole vielä julkaistu missään, niin suhtautukaa sillä varauksella, että ne voi vielä tulla muuttumaan. Kuormitusta, johtamista, stressiä eri palvelumuodoissa. Sitten yritetään selittää näitä kuormitusta. Me on katsottu kuntien palvelurakennetta ja katsotaan sen mukaan, onko laitosvaltainen, kotihoitovaltainen palvelurakenne, selittääkö se työntekijöiden kuormitusta jollain tavalla. Yksiköiden asiakasrakenne, sitten jotain vastauksia Jarille siihen, että miten tämä yksityinen julkinen tässä henkilöstön näkökulmasta, johtamista. Sitten uutena teemana hoitajien kokema väkivalta, ja sitä koitetaan myöskin selittää pikkusen, ja sitten toivottavasti päästään yhteenvetoon. Historia on suunnilleen se, että tuonne 2005 asti kaikki meni huonompaan suuntaan, eli kiire, kaikki mahdollinen meni huonompaan suuntaan, ja sitten 2010 tapahtui jonkunnäköistä käännettä, että kaikissa ryhmissä se huononeminen ei ollut niin suurta enää, tai sitten tuo ylimmäinen terveyskeskuksen vuoden osastot lähti menemään parempaan suuntaan jopa. Mutta jos niin kuin näitä palvelumuotoja katsoo, niin koko tuo 1992-2005 tuon työterveyslaitoksen ja meidän tekemää tutkimusta, ja siinä on Marjukkalainen työterveyslaitokselta, ja hänen kanssaan me toistettiin viimeiset 15 vuotta sitä, että laitoshoito on se, jossa menee huonosti. Ja jossain kohtaa mulla oli pienenä pelkona, että tuleeko palvelutaloista henkilöstön hyvinvoinnin näkökulmasta uusi laitoshoito. Mutta nyt jos katsotte, en tiedä kuinka hyvin näkyy, tuolta oikeasta laidasta tummanvihreä kotipalvelu, joka sisältää nyt myöhempinä vuosina muunkin kuin kotipalvelun, niin se rupesi menemään nyt sitten vähän huonompaan suuntaan tuossa viimeisenä vuosina. No sitten jos katsotaan tämän näköistä teemaa, niin nämä näyttää vielä hurjemmalta nämä lukemat, ja sieltä löytyy jotakin muitakin indikaattoreita, jotka ovat yhtä ikävän näköisiä. Mutta se teema oli kutakuinkin aina, että laitoshoidossa menee huonosti, ja nyt tuossa, jos katsotte tummanvihreitä, niin se menee jo sitten tuonne huippuun aika lailla. Eli tämä on niinku se tausta, miten kun lähdettiin miettimään, kun me tämän näköistä hanketta lähdettiin perustamaan, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa henkilöstön näkökulmasta, tämä kotihoidon painottaminen ja kotona asumisen painottaminen. Eli TK-vuodeosastot on kai nyt enemmän tai vähemmän katoava luonnonvara, eli kadonnut, ainakin niin kuin pitkäaikaishoidon näkökulmasta, eli se on nyt vähän ehkä ulkona tästä keskustelusta. Mutta sitten, mitä se tosiaan tarkoittaa kotihoidon ja palveluasumisen kannalta, että laitoshoito vähenee ja kotihoito lisääntyy. Ja nyt jos oikein tulkitsin THL:n tietoja, niin henkilöstömäärä ei ole lisääntynyt kotihoidossa samassa mittakaavassa kuin asiakasmäärä on lisääntynyt, mikä tietysti on hieman huolestuttavan näköinen. Ja meillä on tämän näköinen aineisto, eli tuo vanhuspalvelulain arviointi, niin siihen osallistuneille yksiköille, eli käytännössä kaikille, lähetettiin tiedustelua, että haluatteko osallistua myös henkilöstökyselyyn. No sitten se tässä ajan saatossa vähän tippui se osallistumisprosentti,
Mutta saatiin nyt kuitenkin 75 kuntaa ja 273 työyksikköä, joista sitten 37,5% henkilöstöstä vastasi. Ja siellä on tuo 400 kotihoidon työntekijää, palvelutaloista 1200 ja sitten laitoshoidosta 400. Ja sitten me on lähdetty yhdistämään siihen tätä RAI-tietoa sekä sitten näitä kunnan sitä tietoa, että paljonko on laitoshoitoa ja paljonko on kotihoitoa. Ja sitten saadaan asiakkaiden kuntoisuutta, siis hoidon laatua ja henkilöstömitoitusta. No niin kuin yleistulos on se, että kotihoidossa menee tällä hetkellä aika lailla huonosti. Ainakin tässä kyselyssä tämä ei ole samalla tavalla tehty kuin aiemmin, mitä mä äsken näytin, mutta kyllä se kuitenkin näyttää ikävästi siltä, että kotihoidossa on kiirettä, no sitten se on yksin työskentelyä, tietotekniikkaan liittyvää kuormitusta, mutta laitoshoidossa myöskin, mutta palvelutalossa menee selkeästi paremmin. Mä en tiedä, tuleeko näitä kuvioita nyt sitten jonnekin jälkikäteen katsottavaksi. Mä en ajatellut käydä näitä niin kuin yksityiskohtaisesti tässä läpi. Ehkä nyt nuo punaisella ympyröidit on niitä olennaisia. Tässä kohtaa mitä isompi, pidempi tuo palkki, niin sitä huonompi asia. Sitten mitä tämä niin kuin tarkoittaa, tuo kiire. Tarkoittaa sitä, että työtä ei ehdi tehdä kunnolla. Eli noin, jos katsotte tuon kotihoidon vaikkapa niin oikeasta laidasta, niin puolet työntekijöistä ilmoittaa, että työtä ei ehdi tehdä kunnolla. Tämä ehkä on sitten, voi tulkita vähän myönteisemminkin, eli suurimmassa osassa palvelumuotoja jopa lähes puolet on sitä mieltä, että henkilöstön riittävyys on kuitenkin hyvä tai jopa erinomainen. Mutta sitten sieltä nousee nämä kotihoito ja vanhainkotiasuminen, jos se koetaan selkeästi yli puolet on sitä mieltä, että ei ole kauhean hyvä tämä tilanne. No, sitten täytyy muistuttaa aina se, että se kiire ei ole sama kuin henkilöstömäärä. Eli tässä on nyt jaettu kolmeen ryhmään nämä työyksiköt tai vastaajat. Eli tuo vihreä on se tilanne, kun on hyvä henkilöstömitoitus, sitten on keskimääräinen ja sitten on matala henkilöstömitoitus. Ja kiireen osalta se porukka, missä on hyvä henkilöstömitoitus, se kyllä eroaa näistä muista. Mutta sitten nämä keskimääräinen ja matala, niin ei ne oikeastaan eroa millään tavalla. Ne menee jopa vähän käänteisesti. Eli se kiire on pitkältikin jotakin muuta kuin henkilöstömitoitus. Sitten kun katsotaan tätä asiakaskuormitusta, eli kuinka paljon työntekijät kokee, että asiakkaat tuottaa sitä kuormitusta, niin siellä ei nyt sitten ainakaan kotihoidossa ole mitään eroa henkilöstömitoituksen osalta. No sitten jos katsotaan palveluasumista, niin tämä kiire, tämä nyt menee aika suoraviivaisesti, mitä vähemmän henkilöstöistä enemmän kiirettä, mutta sitten tämä asiakaskuormitus, niin en mä osaa tuohon nyt keksiä mitään järkevää selitystä, minkä takia tuo on tuon näköinen. Onko se nyt niin, että siinä keskivaiheella asiakkaan kuntoa on joku semmoinen tilanne, että ei koetakaan niin kuormittavana vai en tiedä. Mutta se on jotakin muuta. No, sitten kun katsotaan, mä hieman tuolla ikäihmisten kärkihankkeen seminaarissa mietin, että mitä tästä kuviosta tai taulukosta sanotaan, kun tämä nyt ihan on ehkä tämän nykyisen strategian mukaista tekstiä. Eli katsottu sitä, että miten tämä laitoshoidon määrä kunnassa tai kotihoidon määrä kunnassa, miten se vaikuttaa henkilöstökokemuksiin. Ja sitten tuossa on tuo yksityinen julkinen, ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että yksityisellä menee paremmin, eli siellä on vähemmän kiirettä. Niin kotihoidossa, tosin kotihoidossa on aika vähän tässä vastaajia kuin palveluasumisessakin. Mutta sitten se, että tämä menee suoraviivaisesti palveluasumisen suhteen niin, että mitä vähemmän on laitoshoitoa kunnassa, niin sitä enemmän palveluasumisessa koetaan kiirettä. Eli mitä ilmeisemminkin sinne palveluasumiseen tulee huonokuntoisempia asiakkaita ja sama juttu kotihoidossa. Siellä on huonokuntoisempia asiakkaita ilmeisestikin, eikä sitten ehkä ne resurssit ole ihan vastaavia. Ja vastaavasti
Tämä on jännä, että kotihoidon määrä sen sijaan ei vaikuta kotihoidon kiireeseen, vaan se vaikuttaa palveluasumisen kiireeseen. Sitten kun me katsotaan muita indikaattoreita, niin sieltä tulee ihan samannäköisiä, eli asiakkaisiin liittyvä kuormitus, psyykkiset rasitusoireet, niin niihin tulee ihan samannäköiset tulokset. Eli noin kokonaisuutena henkilöstön kannalta se ei nyt näytä välttämättä ihan hyvältä tämä uutinen, eli jotain siellä pitäisi tehdä nyt varmaan sitten siinä kotihoidon henkilöstömäärässä tai jonkun palvelumuodon henkilöstömäärässä tai jossakin muussa. Mutta sitten katsotaan, tässä on nämä neljä ylintä palkkia, on niitä ihan samoja, mitä tuossa äskeisessä taulukossa, mutta sitten on lisätty tänne nämä raimuuttujat, kognitio ynnä muuta. Ja tämä on nyt palveluasuminen siis, ja tässä on laitoshoito mukana. Silloin kun nämä raimuuttujat ei ole mukana, niin silloin tämä äsken väitetty pitää paikkansa, eli mitä vähemmän kunnossa on laitoshoitoa, sitä enemmän on kiirettä palveluasumisessa ja laitoshoidossa. Sitten kun me laittaa nämä raimuuttujat mukaan, niin silloin tämä yhteys käytännössä häipyy, ja silloin sieltä tulee asiakkaiden mieliala. Mitä huonompi mieliala, sitä enemmän kiirettä. Ja sitten tämä CES-muuttuja, Matti se käytti termiä hauraus äsken, nyt on laittanut vakaus, mutta te tiedätte varmaan sen indikaattorin paremmin. Mitä heikompi, mitä hauraampia, niin sitä enemmän kiirettä. Mutta nyt täytyy muistaa tämä alareuna. Nämä kuntamuuttujilla pystytään selittämään työntekijöiden kiireistä vain 7%. Sitten kun me laittaa nämä RAIT tähän mukaan, päästään 15%. Eli mikähän se nyt on, 4/5 vähän ylikin tästä kiireestä on jotakin ihan muuta kuin tämän tyyppisiä tekijöitä. Sitten katsotaan, että mitä muuta tämä nyt sitten voisi olla. Ja nyt jos katsotaan tuonne alalaitaan, niin selitysosuus nousee tuplaksi, eli noin 34%. Ja se joku muu on tämmöinen kuin rooliristiriidat, eli tarkoittaa sitä, että ei ole selkeitä tavoitteita, ei tiedetä, mitä siellä työpaikalla minulta odotetaan, mitkä vastuut ja valtuutukset minulla on, annetaanko resursseja riittävästi, tuleeko ristiriitaisia vaatimuksia eri suunnista. Eli se selittää siitä kiireestä itse asiassa valtaosan. Sitten toinen, mikä nousee, tämä on meillä hieman, sanotaan tutkijana hieman hankala, koska tämä on palkkauksen oikeudenmukaisuus. Me on tässä vuosikaudet saarnattu sitä, että se työntekijöiden kohtelun oikeudenmukaisuus ja päätöksenteon oikeudenmukaisuus on ne tärkeämmät ja tämä palkkausopasta seuraava. Ja nyt jostain syystä, en tiedä onko se kiky vai jotain muuta, mutta tämä palkkaus näyttää nousevan nyt joka paikassa tässä aineistossa esiin. En tiedä miksi. Mutta tosiaan se kiire. Sanokaa se, miten tämä aikataulu meni, mihin asti mulla oli suunnilleen kello mukaan aikaa. Että mä... Anteeksi paljon. 10 minuuttia. Joo. Eli... Tosiaan vain pieni osa on henkilöstömäärää, sitten sieltä tulee tämä työn organisointi, liukuhihnamaisuuden kokemus, se, että väännetään sitä samaa mutteria tai tehdään se sama asia. Aamulla aloitetaan tuosta päästä ja mennään tuonne, niin se on yksi kokemus. Eli aikaisemmin muodostettiin näitä pienempiä työyksiköitä. Mä en tiedä, mitä se kotihoidossa tarkoittaa, onko se itseohjautuvia tiimejä vai mitä. Rutiinien välttäminen, tosin mun täytyy muistuttaa, että rutiinit on stressinhallintaväline ja se on osittain laadunhallintaväline. Eli se, että kun on rutiineja, niin muistetaan tehdä kaikki tehtävät. Ja sillä saadaan ikään kuin automatisoitua se oma työ, jolloin ei tarvitse niin paljon miettiä sitä tekemistä. Sitten vaikutusmahdollisuudet ja ne tiimin yhteiset tavoitteet. Mä en käy näitä läpi, koska nämä on ihan samannäköiset kuviot, eli asiakkaisiin liittyvä kuormitus. Mutta mitä se rooliristiriidat nyt tässä kohtaa ja mitkä siellä niin kun nousi selkeämmin esille, niin musta tämä on vähän ikävän näköinen tämä. Eli kotihoidossa melkein 40% sanoo,
että joudun toimimaan vastoin sääntöjä tai toimintaperiaatteita. Eli jotta saa tehtyä ne työt, niin täytyy englantilaiset käyttää termiä cutting corners. Eli ihan kaikkea ei mennä nyt pilkun mukaan, kun ei kerta kaikkiaan ehditä. Ja ei tämä nyt välttämättä ihan kauniin näköistä ole kaikkialla muuallakaan. Tästä mä sanon vain yhden lauseen, tai ehkä kaksi. Eli kotihoidossa tämä johtaminen, oli sen sitten palkkaus, päätöksenteko tai sitten se, että miten esimiehet kohtelee, niin ne on kaikki pikkusen muita palvelumuotoja matalammalla. Okei, tässä on ehkä se luonteva selitys, että kun ethän sä ole sen esimiehen lähettyvillä koko ajan, vaan sä teet sitä työtä pääasiassa asiakkaan kotona, niin se on joka tapauksessa ikään kuin välittyneempää se johtaminen, eikä semmoista jatkuvaa vuorovaikutusta. Noin yleisesti ottaen lukuun ottamatta tätä palkkausta, niin nämä on ihan hyviä lukuja. Eli se, kun Jari puhui myyteistä, niin tässä on yksi myytti, on se, että julkisella sektorilla johtaminen olisi niin huonoa. Ei se nyt välttämättä ihan niinkään ole. Joskin täytyy myöntää, että yksityinen sektori kyllä tässäkin kohtaa menee pikkusen yli. Sitten yksi on, mikä on kotihoidon ongelma, on tämä tiimityön toimivuus. Nyt tapahtui jotain. Mistä se yppäsi tuon? Eli kaikkialla osa-alueilla tämä tiimityö jostain syystä kotihoidossa toimii huonommin. Sitten taas tämä niin kuin muualla, erityisesti nämä kaksi isointa asiaa, se, että onko vuorovaikutus turvallista, eli voiko siinä ryhmässä kaikki kommentoida sen, mitä haluaa, vai pitääkö niin kuin varoa, että mitä puhutaan, niin ne on aika hyvin nyt kuitenkin toimii. Ja sitten myöskin ryhmillä on yhteiset tavoitteet, eli ei vedetä eri suuntiin niin kauheasti. Mutta kotihoidossa nämä on pikkusen ongelmallisia. Sitten täällä niin kuin tämän työn kehittämisen kannalta ideointi, kannustetaanko siihen, onko siihen aikaa vai ei, se on vähän kaikkialla ongelma. Mutta sitten yleensä vielä suurempi ongelma on se ideoiden toteutus. Eli te olette varmasti joka ikinen olleet jollain kehittämispäivillä, jolla te olette kehittäneet hirveän hyviä ideoita. Sitten menee vuosi ja te kehitätte ne samat ideat uudestaan, sen vuoden aikana ei ole tapahtunut yhtään mitään. Eli tämä on niin kuin se yleinen ongelma, että ideoida saa kyllä, mutta sitten kukaan ei oikein ota vastuuta siitä, että se pitää myydä työntekijöille jollain tavalla se idea. Ja sitten se pitää myöskin olla valtuuksia jollakulla toteuttaa se. Täältä vain yksi kommentti. Täälläkin taas tämä kotihoito. Eli 30% harkitsee eroa työstä, niin se nyt pitäisi jotenkin ehkä ottaa huomioon. Täältä tämä koskee ei pelkästään kotihoitoa, vaan osittain kaikkiakin. Eli se, että kuinka paljon niihin muutoksiin pystyy osallistumaan, tuleeko ne ylhäältä ohjattu, niin nyt meillä tehdään jatkossa näin, jolloin ei ikään kuin työyksiköille jää sitä poraskeluaikaa, että mitä tämä nyt oikeasti tarkoittaa meillä ja miten me sovelletaan tämä käytännössä. Ja sen huono puoli on, kun niitä ei sitten poraskella siellä työyksiköissä, niin puolen vuoden päästä kukaan ei enää muista, että aini meidän piti tehdä näin, ollaan palattu siihen vanhaan takaisin. No sitten me itse asiassa hieman niin kuin häkeltyneenä katsottiin näitä tuloksia ja meinattiin laittaa tämä meidän tutkimuksesta tiiviisti julkaisuun, mutta todettiin, että ei me nyt kyllä vielä laitetakaan, että katsotaan pikkusen enemmän, että mitä tämä oikein on sitten syönyt. Eli täällä vanhainkoti, vuodeosasto, no nyt kotihoito on jotain myönteistä, siellä on selkeästi vähemmän näitä ongelmia. Niin 70-80% ilmoittaa kokeneensa ruumiillista tai henkistä väkivaltaa viimeisen vuoden aikana näistä vastanneista. Ja tämän vuoden aikana, eli mä veikkaan, että joku sanoo, että no ainahan siellä nyt jotain tapahtuu vuoden aikana, mutta mä oon sitä mieltä, että se ei nyt ehkä ihan saisi olla niin. Koska nämä väkivaltakokemukset kyllä sitten vaikuttaa aika grovisti sitten myös näihin henkilöstön hyvinvointiin ja terveyteen ja mielenterveyteen ynnä muihin. Ja nyt me koettiin pikkusen katsoa, että mitkä asiat näitä nyt sitten selittää. Ja täällä tulee taas ne samat. Eli kun on vähän laitoshoitoa,
paljon kotihoitoa, niin se näkyy sitten siellä palveluasumisen ja laitoshoidon puolella. Eli ilmeisestikin huonokuntoisempia asiakkaita, niin se näkyy. Ja täällä taas täytyy näin sanoa, että tämä yksityiset palvelumuodot jostakin syystä pystyy suoriutumaan tälläkin alueella paremmin, eli siellä on vähemmän väkivaltaa. Mutta tämä yksityinen on semmoinen, mitä me aiotaankin pureutua hieman tarkemmin, että onko siellä nyt sitten samanlainen asiakasrakenne vai ei tule, onko se joku selittävä tekijä vai onko se johtaminen vai mikä tämä juttu on. No, joka tapauksessa tästä väkivallasta nämä kaksi tekijää on nämä kognitio- ja käytösoire, mikä ei varmaan kenellekään täällä ole mikään suurempi yllätys. Mutta näillä päästään noin 20% selityksestä. Mutta me ei oikeastaan hirveän paljon tästä päästä eteenpäin, vaikka me tänne laitettiin mitä tahansa selittäviä muuttuja. Täällä on nyt myöskin mitoitus mukana, ja henkilöstömitoitus ei näyttänyt selittävän asiaa. Tämä tulee taaskin tämä oikeudenmukainen johtaminen, se tulee merkitseväksi, mutta nämä on kaikki vähän niin kuin, toi kakkonen on siis aina merkitsevyyden raja, mikä on täällä. Ja nämä on niin kuin just ja just merkitseviä tekijöitä, ja nämä kaksi uutta muuttuja, palkkauksen oikeudenmukaisuus, vaikutusmahdollisuudet ja sitten tämä mitoitus, ne pikkusen nosti tätä, mutta ei niin kuin tuosta tilastoaineistosta ei ihan hirveästi löydy tähän mitään selittäviä tekijöitä. Ja tämä on varmaan semmoinen, mitä kannattaa lähteä miettimään, että mikä tätä oikein sitten selittäisi. Nyt meillä on nyt semmoinen äsken todettu, että näin ei saa tehdä, mutta me on nyt tehty se, että kysyttiin vain yhdellä kouluarvosanalla työntekijöiden käsitystä oman työyksikön hoidon laadusta. Ja kotihoito ei näytä taaskaan hyvältä. Sitten katsotaan, että mitkä näitä selittää, niin täältä tulee nämä ihan samat asiat. Yksityinen pärjää paremmin. Nyt me pystytään ottamaan tähän käytännössä, no joo, tässä on mukana vielä kotihoidokin, mutta sitten kun on nuo raimuuttujat, niin aineisto meni vähän pieneksi, ei päästy niitä ottaa mukaan. Palveluosaamisen puolella ihan samat tekijät samalla tavalla kuin tuohon kiireeseenkin liittyen. Eli mitä vähemmän laitoshoitoa ja mitä enemmän kotihoitoa, niin laatu heikompaa. Ja yksityisellä menee vähän paremmin. No sitten jos katsotaan niitä, että mitkä niinku muut tekijät selittää, ja nyt mä oon näköjään hukannut tämän selitysosuusprosentin, mutta tämä hyppää sitten jo ihan toisiin lukemiin. Täältä tulee nyt nämä tiimityöt täällä kotihoidon puolella. Yhteiset tavoitteet, ideoiden toteutus ja sitten se roolikonflikti. Eli yhteiset tavoitteet tarkoittaa sitä, että onko meillä sama ajatus siitä, että miten tätä työtä tehdään ja mihin me pyritään. Ja sillä näyttää olevan aika iso yhteys tähän laatuun. Ja samoin sitten se, että jos se yksittäinen työntekijä ei oikein tiedä, mitä häneltä odotetaan, on ristiriitaisia tavoitteita, mahdottomia tavoitteita. Ja sitten äsken mainittu videoiden toteutus. Palveluasumisen puolella tämä menee sitten johtamisen oikeudenmukaisuuden piikkiin. Eli siellä tämä johtaminen jostakin syystä korostuu. Ehkä sen takia, että se johtaminen on yleensä ikään kuin lähempänä sitä työntekijää. Mutta sieltä myös nämä tiimin toiminta nousee aika voimakkaasti. Ja roolit eivät hyvin pitkälti samoja tekijöitä, mutta hieman erilaisia. Ja näillä me päästään sitten jo sinne 40-50% selitysosuuksista. Eli hyvin paljon kyse on johtamisesta ja tiimityöstä. Ainakin nyt puhutaan siis työntekijöiden kokemana siitä laadusta. Eli se ei tietenkään kerro ihan kaikkea. No, kotihoito on nyt siis se, mikä nousee, ja sinne pitää selkeästi jotain tehdä. Nämä erot ei niin kuin yksittäisen muuttujan kohdalla ole niin hirveän isoja, mutta sitten kun ne toistuu joka asiassa, niin silloin se on huonompi. Johtaminen, tiimityö, muutosten toteutus, nämä näyttäisi korostuvan. Ja sitten tämä kotihoitovaltaisuus, jotain sinne pitää tehdä, onko se resurssikysymys, johtamiskysymys. En nyt lopullista vastausta uskalla vielä sanoa, mutta jotakin. Ja asiakasrakenne ja henkilöstömitoitus, joo, ne on yhteydessä.
mutta ei ne ole niin kauhean isoja tekijöitä kuitenkaan, vaan siellä on jotakin muuta siinä kuormituksessa. No sitten tämä väkivalta. Vaikka nyt joku sanoo, että ainahan siellä nyt joku jotain tekee, niin en mä tiedä, oletteko samaa mieltä, että se on nyt ihan hyväksyttävää tuon näköiset prosenttiluvut. Se tulkinta, minkä takia nyt sitten kotihoidossa näyttäisi työntekijöiden mielestä menevän huonosti, niin voi olla joku tämän näköinen, eli se, että se työntekijän kokemus on ehkä se, että kun se, hän lähtee sieltä asiakkaan kotoa, niin siellä ei ole sitä muuta työyhteisöä, joka jää ikään kuin varmistamaan, niin kuin laitoshoidossa ja palveluasumisessa on kuitenkin aina joku, eli se asiakas jää yksin siihen seuraavaan käyntiin asti, jolloin tulee ikään kuin se ajatus, että ei ole pystytty tekemään riittävästi ja on siitä asiakkaasta se huoli. No, eli se kehitys on ainakin kotihoidon kohdalta aika huolestuttava, mutta sitten täytyy muistaa, että siellä on varsin isoja eroja näiden työyksiköiden välillä. Oli yksityinen tai julkinen, niin eroja on. Ja kotihoidossa nyt on näitä erinäköisiä vastauksia. Onko se joku näistä vai joku näiden yhdistelmä? En tiedä. Mutta sanotaan näin, että jotain pitäisi tehdä. Ja päätellen siitä, että jossakin menee hyvinkin, niin jotakin on varmastikin tehtävissäkin. Tämä Helan osoite on semmoinen, minne tulee tietoa. Siellä ei ihan hirveästi vielä tällä hetkellä ole. Ja sitten me tehdään tämän RAI-tiimin ja ASLA-hankkeen kanssa yhteistyötä. Mä en muista, muistaako joku sitä osoitetta, missä niitä tietoja löytyy. Tämmöinen on nyt ainoa, mikä tässä tällä hetkellä on julkaistu, plus sitten näitä PowerPoint-esityksiä. Mutta täältä löytyy lisätietoa. Kiitoksia. Kiitos, Timo. Aika hetkähdyttäviä tuloksia. Mites yleisö täällä reagoi? Tuntuiko tutulta? Nyökytellään kovasti sieltä. Samaa mieltä, eri mieltä. Saa esittää Timolle myöskin tarkentavia kysymyksiä. Okei, haudutellaan niitä. Meillä on viestiseinällä pari kysymystä. Täällä on tällainen, kun aina on kiire. Onko kiire mielentila totta? Mitä sanoisit tähän? Niin, no, oikeastaan toivoisin yleisöltä enemmänkin vastausta tähän. Että kun siis niin kauan kuin mä muistan 90-luvun alusta alkaen, niin aina on ollut kiire. Mutta ja siis 90-luvulla kuitenkin se asiakasrakenne oli aika erinäköinen, jos nyt jotain vanhainkotiakin ajattelee kuin tällä hetkellä. Mutta silti siellä oli kiire. Niin, mitä sanotte? Kuka haluaa kommentoida? Onko se totta? Vai onko se tunne? Siellä keskellä on tuolla. Odotatko mikrofonia? Tuossa. Kiitoksia. Kyse osittain varmasti on tunne, sillä työyhteisössä kun keskustelee, niin tuntuu, että samojen asiakkaiden kanssa eri työntekijäryhmät, kun on vuorossa, niin työpäivät on aivan erilaisia. Et toiset saa semmoisen kiireen tunteen aikaan ja sitten se leviää siinä työyhteisössä ja toiset vuorot on ihan rauhallisia, vaikka perustilanne on sama. Joo, tämä on mielenkiintoista. Varmasti noista tekijöistä, mitä tuossa Timo esitti, niin just se, että mitä se vaikuttaa enemmänkin olevan tämmöinen työhyvinvointiin liittyvä ja kuka kokee sitten milläkin tavalla, niin heijastunee sitten näihin asioihin. Sen verran vastaan itse tuohon, että me tehtiin semmoinen analyysi, jossa me pystyttiin erottamaan tästä kiireestä se osa, mikä tulee ihan suoraan henkilöstömäärästä ja se, mikä tulee jostakin muualta. Ja se
mikä tulee niin kuin tuolta henkilöstömäärästä ja asiakasrakenteesta, niin silloin kyllä hyvin voimakas yhteys sitten tänne niin koettuun hyvinvointiin kuin sitten ihan terveystekijöihin, stressiin, unihäiriöihin ynnä muihin. Eli kyllä se siinä mielessä on totta, mutta sitten toisaalta siitä kokemuksesta hyvin suuri osa on tosiaan jotain muuta kuin henkilöstömäärää. Joo, siellä. Hyvä. Kiitos. Itse ainakin koen, että niin kuin enemmän on tullut psyk-puolen potilaita tuonne tehostetun palveluasumisen piiriin. Ja ne on esimerkiksi semmoinen, mikä aiheuttaa tosi paljon kiirettä ihan oikeasti, konkreettisesti. Et fyysisesti raskas hoidettava menee vielä aika nopeasti, mutta psyykkisesti hoidettava ei. Tuohon oikeastaan sai vahvistusta noissa tuloksissa myöskin, koska siellähän se mieliala näistä raimuuttujista niin nousi selittäväksi tekijäksi. Ja mun mielestä se ei, mitä me nyt aiemmin on tehty, niin ole kyllä niin paljon noussut. Et se oli, aikaisemmin se oli lähinnä ADL ja CPS, mitkä oli näitä selittäviä tekijöitä. Kiitoksia. Okei, ole hyvä Matti vielä lyhyesti. Sitten on pakko mennä eteen. Okei, kiitos. Mä kyllä kiinnittäisin yhteen kohtaan huomiota, että se rooliristiriidat ja se tunne, että ei ole niitä keinoja vastata siihen asiakkaan tarpeeseen, tuli tässä aika voimakkaasti esiin kaikissa palvelumuodoissa yhtenä tekijänä. Ja mä näkisin, että tämä väkivallan kohtaaminen tai se kokemukset väkivallasta itseijässä ja oikeastaan toi psykiatristen asiakkaiden kanssa pelaaminen on myös osa sitä samaa, että onko meillä keinoja siis omassa ammattiosaamisessa, eikä vaan yksilöllisessä ammattiosaamisessa, vaan siinä yhteisössä, onko meillä keinoja löytää se ratkaisu, asuu sitä ihminen kotona tai palveluasumisessa tai vanhainkodissa, niin silloin siitä tulisi ymmärrettävää. Siis että se olisikin osaamiskysymys, ei niinkään asiakasvalintakysymys. Ne asiakkaat on sellaisia kuin ne on. Osa niistä on tuskissaan oman elämänsä kanssa ja harmissaan siitä, että vapautta täytyy valita, vapautta täytyy rajoittaa erilaisilla tavoilla. Ja sitten se on meidän tai teidän osaamista, miten sen vuorovaikutuksen kumminkin saa sellaiseksi, että se toimii. Ja jos siinä annetaan henkilöstölle kohtuuttomia vaatimuksia, niin siitä tulee sitten se stressi. Ja jolloin ei niinkään, että no tehdäänpäs lisää laitospaikkoja tai tehdäänpäs lisää väkeä sinne kotihoitoon, vaikka nekin on tarpeellisia asioita, mutta tällaisissa asioissa, jossa ihmisillä on sellaisia vaikeuksia, joihin meillä ei oikein ole hyvin keinoja, niin täytyy löytää niitä keinoja. Ja kyllähän se Timo siihenkin viittasi. Joo, kyllä ilman muuta. Että siis tuosta niin kuin analogia, jos mennään sinne 90-luvulle, kun nämä dementiayksiköt tuli, niin oltiin jotain näitä katsomassa tutkijoina, niin se yksikkö, jossa oli hirveä kiire, ja sitten kun se jaettiin kolmeen, se oli 40 paikkaa vaikkapa, ja fyysisesti huono, kun se tietämintiä potilaat sekasin, niin se oli yhtä hullunmyllyä. Sitten kun se jaettiin kolmeen palaseen, josta kaksi dementiä yksikköä ja yksi jotakin muuta, niin se kiire loppui ihan pelkästään jo tällaisessa rakennetekijällä, ja siinä ei ollut vielä edes sitä osaamista. Ja mä olettaisin, että näiden psyk-potilaiden kanssa voi olla, en mä tiedä onko tuo ratkaisu vai joku muu, mutta kunhan siellä löydetään ratkaisuja, niin se ei tosiaankaan sit henkilöstömäärä ole se ainoa juttu. Hyvä. Valitettavasti nyt meidän on pakko liuskahtaa tuonne seuraavaan esitykseen. Kiitos oikein paljon vielä ja tästä. Timon